Terve taas, ystävät ja kylännaiset ja naapurimaan Kaarle. Mutta nyt mulla on semmoista asiaa, että 17.10. mulla tuli niin paha kipukohtaus, että ne joudun teho-osastolle. Ja teho-osastolle nyt ei aivan turhaan jouduta. Että se oli semmoinen homma, että nämä vaan semmoisia pieniä askareita tein, niinku pikkusen kännykkää luin ja tiskasia tämmöisiä pieniä juttuja, että kädet siinä eessä, niin se vaan teki semmoisen julman kipukohtauksen niskaan ja sieltä sitten vähän muualle leveäsi. Se veti mut tajuttomaksi. Tähänkin asti on se tajuttomuus ollut aika lyhyt, mutta nyt mentiin melko syvälle. Että ja kun tuli tänne ambulanssit, niin niillä tuli hätä. Sitten lähettiin vauhdilla ja sitten no siinä kävi pikkusen herään muistaakseni näin, mutta sitten mä vaivuin uudestaan ja aika syvään sitä mentiin, kun mä seuraavan kerran heräsin sieltä teho-osastolta. Että sanokaa nyt itsekin, että ei tuo puhumalla enää. Se ei enää puhumisjuttuja tuo ja sitten, että teet viisaita liikkeitä ja ajattelet positiivisesti. Että tätähän minä olen yrittänyt niin koko ajan niin epätoivoisesti niin yrittänyt niin kaikille ihmisille ja kaikille lääkäreille, että saatana yrittäkää tajuta, että nyt ei ole niin pikkuasiasta kiinni. Että tässäkin on niin villiä juttua se, että silloin aikanaan kun minä löysin sitä lääkäriä, niin sehän meni näin, että mä yritin kaiken keinon niin kaikkia sanoa, että tämä on kaikkia muuta kuin nyt tämmöistä, että tämä nyt tässä juttelulla näin. Ja mulla alkoi niin henkeä mä en mennyt saa, koska mä niin kiihtyneen tilaan meni, kun mä yritin selittää aivan epätoivoisesti. Ja sitten kun mä näytin sitä vasara-hommaakin näin ja näin, niin mulla en sano enää sanoja suusta, niin sitten se oikein mäykätti, että eihän tuossa saa selvää, niin silloin minä saatana, siinä mulla pimahti näin, että on se helvetti, että ei kuunnella potilasta. Ja no tämmönhän tässä sitten kävi. Siinä käytti jo aivan kuolemanrajoilla, että on tämä saatana, tämä on hiasta homma, että se pitää tajuta, että tämä ei ole tavallinen juttu. Nämä ei ole tosissaankaan tavallisia juttuja. Vittu sitä piinaa taas, kun mä siitä heräsin sieltä näin. Ja sitten alkaa äkkiä sanoa, että tuokaa kipulääkkeet, että mä en pysty olemaan yhdessä kohdassa enkä missään. Ja sitä taas metästettiin. Ja mä ekan kerran menin niin huonoon kuntoon, että mä en pysynyt pystyssä. Että edelliselläkin kerralla kun niitä oli, niin minä pysyn pystyssä ja pystyn uomaan ja taistelemaan. Mutta nyt meni semmoinen, että se on se meni niin saatana, että minä itsekin säikä, että ei helvetti voiko näin tehdä. Ja sitten tietenkin kun mulla ei ole kuntoa, koska mä en ole pystynyt reenaamaan yksinkertaisesti, koska tuothan minä pelkäsin, että miten siinä kävi sitten, jos alkaa tekemään. Tämä on aivan hirviä tämä kierre. Kun ajattelee, että ei pysty reenaamaan eikä mitään, koska sitten tulee tosissaan pienestikään, niin tulee sitten tuommoinen juttu. Ja sitten jos on oikein väsynyt ja näin yleensä on ollut, niin silloin ei ainakaan, silloin se varmana tekee. Minä en ole tästäkään vielä kellekään kerronut, koska mä olen niin huonossa kunnossa. Että minähän nyt sai jotenkin voimat, että mä vängällä väännän tämä, että pakkohan tämä saa ihmisille kuulumaan, kun kerran ollaan alettu tähän näin, mutta on tämä outoa hommaa, että en minä tiedä, että toivottavasti nyt jotain ammattilaista alkaisi kiinnostamaan, että niitähän kiinnostaa aina vaikeat jutut. Ainakin itse aina, että mitä vaikeampi juttu, niin se enemmän kiinnostaa. Niin
Tulis nyt saatana ja pelastas, että pääsis kunnon käsiin. Ei tässä muuta. Sen vaan sanoo, että oon viimeisen videota, ei mulla ole enää voimaa näihin että toivottavasti on voimaa vielä, mutta että kyllä tämä on vittu vaikea, että sä yhdessä huoneessa ja loppua ootella. Kiitoksia teille. No niin, heippa.